Oletko kunnossa? En mä tiedä. Mua vihlas äsken vähän ikävästi rinnasta. Soita ambulanssiin. Koita kestää, sä oot ihan just apua. Ei, odota. Ihan kun se menis ohi. Ehkä se tuli vaan siitä, että sä olit mun päällä. Oot sä varma? Joo. Ei mun satu enää. Okei. No hyvä. Pitäisikö mä kuitenkin lähteä käymään lääkärissä? No, en mä usko. Mutta ei kyllä ehkä kannata jatkaa enää.